seuraavaan risteykseen sulle päin ja sitten niin menee takavinona sulle tuolta. Elikkä vielä tästä ylittä. Ja sitten näin ja sulle siitä. Näin justiinsa. Sitten niin menee sitä sinne, siitä niin. Tulee suoraan. Sieltä kautta ja mulle 9 ja sitten lähtee heti tota niin tuonne sulle päin. Joo, ja suoraan ja tosta ylitte ja toisenkin ylitte suoraan. Joo, siitä 27 ja tonne noin edelleen suoraan seuraavasta sulle siitä ojan ylitte. Sitten odotapa hetki tarkkana sulle päin. Ja näin. Ja sitten lähtee tonne noin mulle tänne. Joo, ja sitten heti tota sulle ylitte tästä ja sitten seuraava sulle. Heti se on. Siitä sulle. Sitten vähän taittaa tuolla mulle päin. Ja sitten mennään heti sen jälkeen sulle. 7-8. Ja sitten sulle etuvino. Sinne. Kirraa täällä päärys mulle päin. Ja menee joo tästä tänne. Tulee sulle päin siitä. Tää on kyltti. 25. Ja menee heti sulle siitä. Joo. Sitten toisenkin ylitteen. Ja suoraan siitä. No just näin. Ja sitten odotpa siitä lähtee mulle päin. Joo, no ei oo muuta vaihtoehtoa. Ja siitä suoraan. Joo, tästä yhden. Näin, toisenkin ylitte, joka tulee mun takaa, joo, suoraan vaan sitä reunaa pitkin. Sitten vaihtoa, menee jatkuu tonne noin eteenpäin. Viitonen, odotapas hetki. Elikkä viitonen jatkuu suoraan ja lähtee etuvinoon sulle siitä. Joo. Ja sitten niin, just näin, joo, kyllä. Pyörii sulle päin. Se ei tässä oo, ei oo, ei siitä pääse. Täältä näin ja mulle tästä tota tänne näin. Kumpi? Tämä näin tästä suoraan. Samahan risteykseen sitten mulle uudestaan siitä samasta. Tästä? Joo, tästä. 60. No uusiksi. Sitten suoraan saat jatkaa tonne netiä päin. Ennen päätyä sulle 9. Eli tästä seuraava sulle 9. Siitä. Noin. Sitten menee mulle niin etuvino on tuossa seuraavasta. Tästä. Joo. Juuri näin. Sitten suoraan vaan tätä pitkin tässä. Ja tuolla niin päädys niin taittaa sitten tiukempaa sulle. Joo, eli siinä jarrua ja menee niinku tuolta vaan sieltä aivan peremmän kautta ja tuonne noin. Joo, just näin. Sitten sulle pyörii, edelleen pyörii, koko ajan pyörii. Oo, siellä niin. Sinne niin vaan, siitä käännät ja sinne mennä. Sitten menee mun kautta seuraava. Eli tästä mulla. Sitten takas tulee, sulle tulee takaisin siihen ja jatkuu suoraan edelleen. Joo, jatkuu ja täällä tuloo niin. Hetkinen, joo, mene siitä. Täältä. Se on, kyllä. Ei mene noin tuolta. Ei tee isompaa kuin. Ei. Se on tuolla tekee sitten. Sulla. 90. Joo, siitä. Sitten jatkuu, odotapas. Menee 1, 2, 3, 4. Elikkä siinä on eka, toka. Vielä eteenpäin. Tuossa on kolmas. Seuraavasta. Tästä mulla. Ja tuosta suora. Siitä ne. Ja sitten menee tuolta mun kautta. Noin suoraan. Täällä yhtyy johonkin mun polkuun.
se. Joo, ja sitten tästä ylitte. Vielä ylitte. Odota, rauha. Tästä vielä ylitte. Pyörii koko ajan tänne mulle päin. Joo. Pyörii. Tullaan yhden, kahden ylitte vielä. Sano sitten, kolmahan ylitä tähän. Täällä tulee kyltti. Tästä ylitte, joo. Elikkä 3.7. Tästä ylitte vielä. Eli sulle kaartain. Tänne kaartain, joo. No ja sitten tota menee suoraan. Tästä ristiin ylitte, joo, näin. Tulee multa yksi suoraan vielä. Seuraava mulla 9.10. Elikkä tänne vähän tota... Odotas nyt, joo, tänne näin suoraan, just näin. Sitten isohon risteyksen, elikkä tähän nurkkaan ja lähtee tonne noin. Tää tuoka, joo, tämä näin. Tämä mutkikkainen. Se just. No ja sitten yhden ylitte. Yhden ylitys siitä. Joo, ja sitten tästä näin. Ja odotapa, joo, sieltä niin perältä. Sinne taittaa kyltti 8.3. Ja menee tosta ylitte sieltä. Yli. Tästä. Joo, yli. Ja sitten mulle päin tästä. No, seuraava sulle. Olis nyt, se on niin... Suora, 90. Joo, 90 se menee. Elikkä se on toi Taimaan. Joo. Siitä niin. Vakana. Joo. Sitten kaartaa sulle tiukkenee. Mikä se on? 90. Minne suuntaan? Menee tonne ylitte sitten. Asento. Tuonne sinne niin. Täältä taittaa mulle. Ja menee kahden ylitte. Tiukkenee koko ajan kahden ylitte. Pyörii tänne mulle päin ja sitten tiukkenee 90 mulle. Jos nyt tota... Siitä. Menee lähempää sieltä. Ei pääse. Tänne näin. Täältä näin. No ja sitten tästä niin seuraavasta mulle. Ja suoraan. Sitten näin. Sulle päin taittaa. No. Sitten tullaan tähän kaarrosjuttuun lähtee sulle. Siitä sulle. Sinne niin. 3.7 on siellä. Joo, peruta ja ota takaisin. Suoraan vaan peruta. No. Sitten niin. Ja sitten seuraavaan menee sulle. Elikkä tästä mulle näin. Tätä mun puolta. Joo. Joo, täältä kaartaa tähän reunauralle mulle päin koko ajan. Sitten mun puolen maasta. Joo, se siitä. Ja ylitte mulle päin. Ja risteykseen jatkuu, odota rauha, suoraan jatkuu. Ja nyt se 15 tulee sieltä perältä. Et suoraan vaan siitä. Me varmaan oikaista se, kun se on tiedossa. Siitä sulle päin. No, suoraan. Viimeiseen väliin sulle. Sinne niin. Seuraavan risteyksen ylitte. Yli nyt. Joo, hyvä. Ja lähtee taittaa sulle päin. Ja tulee risteykseen, niin lähtee sulle 90. Elikkä tota, tonne mistä ne peruut. Elikkä sinne niin, sulle siitä. Ja sinne niin suoraan. Ja mulle Taimaasta. Sulle Taimaa. Joo. Sulle päin uudestaan. Siitä. Joo, tätä taas. Ja nyt mennään täällä, kun taittaa, niin mennään siitä ensimmäisestä välistä.
suoraan yhden ylitte. Ja seuraavasta niin lähtee vähän niinku sulle etuvisto tonne kylteelle hakee. 97. Joo. Sitten päätyhyn pitäis päästä ja sitten sulle päin. Tuo ei 97. Joo, sulle päin sinne päätyhyn. Kiertää sinne taaksepäin. Vieläkin. Joo, sitten ensimmäiseen sulle päin etuvino. Ensimmäinen etuvino sulle, eli siitä. Sitten saa mennä yhden ylitte ja toisesta mulle. Yksi yli ja toisesta mulle. Seuraava. Tuolla on kyltit tänne mulle päin. Sitten siitä ne. Sitten heti sulle seuraavaksi. 14. Siitä sulle heti ja mun puolimmaista suoraan tonne. Sitten yhden ylitte ja mulle, sulle toisesta. Eli tästä seuraavasta sulle. Joo. Sitten menee yhden ylitte ja seuraava risteys, niin sulle 90. Joo, tämä jälkimmäinen tässä sulle siitä. Kyllä. Ja heti mulle tästä. 85. Ja sulle etuviisto on tuonne. Sinne tuonne noin. Ja sitten suoraan tuonne laitaan ja laitaa sulle päin. Siitä sulle päin laitaa ja sitten taas niin samo tokavimppa väli täältä, eli vielä vaan ja vielä ootapas hetkinen. Joo, siitä sulle just. Kyllä. Sitten menee yhden, kaksi, kolme yli. Sitten menee suoraan tästä. Yhden ylitte tulti tossa, toisen, kolmannen, neljännestä, eli tässä on nyt toinen, eikö? Joo. Kolmas ja neljännestä mulle etuvino. Tästä joo. Tästä etuvino näin. Sitten päätyy ja sitten sulle päin. Ja odotas hetkinen. Joo, tää taimaanen sulle 90. Tästä mulle. Joo, siitä 90. Sitten heti menee niinku tästä etuvino sulle. Joo, ja sitten menee tuonne noin. Tästä, joo, siitä sulle suoraan. Ja odotapa hetki. Mene vielä suoraan. Joo, tästä mulle etuvino. Joo, nämä kyltit täältä. Sitten heti tulo seuraavasta mulle etuvino. 57 tuo. Ei vaan anteeksi takavino, eli tää taimainen mulle. Joo, tää on lyhyempi tommonen. Joo, sitten tosta. Sitten taimainen jo mulle. Tästä suusta. Ja suoraan tästä. Hyvä. Sitten tohon niin 90 sulle seuraava. Ei oo varmaan tämä. Ota vielä eteenpäin. Toinen perässä. Joo, siitä sulle. Näin. Varoppas niitä ettei näin. Joo. Ja sitten heti sulle 9. Elikkä tästä. Joo, tästä sinne. Joo, ja sitten menee yhden risteyksen ylittäen toisesta niin mulle. Eli tämän ylittäen seuraava mulle. Ja 25 odotan vaihtuu. Joo, eli tänne mulle päin. Joo, anna mennä vaan. Eli tästä mulle. Tullaan perässä. Ja sulle päin. Ja nyt tätä reunaa ja viimeisestä välistä sulle. Viimeinen väli sulle. Ja 90 siis. Tästä mulle. Joo, siitä sulle 90 ja suoraan tonne perähän toi jotain. Ja hetki, elikkä tästä sulle jo siitä. Joo. Ja sitten menee heti sulle etuvino tuolta mistä noi tulo. Sinne niin. Seuraava. Joo. Ja sitten heti seuraava mulle 9. Ja sitten heti sulle etuvino siitä. Suoraan. Sitten yhden ylittä toisesta sulle. Tultiinko yhden ylittä? Ei, otetaan tää. 4-6 ja sulle sitten seuraava. Joo, se on melkein laita, eli tästä sitten sulle. Tästä tänne. Tuolla, joo, sinne niin sulle. Kyllä. Sitten niin sulle etuviistoon seuraava. Eli tämä tästä. Joo, ja sitten heti sulle siitä. Joo, ja sitten tämän ylitte ja seuraavasta sulle taakse. Ehkä siitä 20. Ja heti sitten mulle niinku tänne niin sieltä takaa. Ei siellä oo. Oh, on.
7-7.